Yeah. Tää on dramaattinen takavalo. Ettekä nää, kuka mä oon, kunnes me saadaan etuvalo. No nyt tuli, yeah, ylävalo. Näkö jo vähän tätä kasvoa, pehmeitä pyörätä puske mua tuo. Arvasitte oikein, tunnistitte äänestä. Se on myös tilastollisesti todennäköistä. Roope Salminen, mä oon tässä! Onnellinen, et tänään on lauantai. Ei enää perjantai. Ei vielä sunnuntai. Putos on täällä, sinistä päällä. Tänään on lauantai. Jotain uutta, jotain vanhaa. Sinistä ja lainattua, ala valmistautua. Äänet auki on. Show must go on. Se on siinä. Arvoisat katsojat, halusitte tai ette. Jälleen täältä tullaan nopeammin kuin arvasitte. Valmista on. Sirkus pystyy! Sillä tänään on. Mikä? Vihdoin se lauantai. Just näin! Oh. Minne jäi perjantai? Kohta taas sunnuntai. Putos on täällä, sinistä päällä. Tosiaan lauantai. Okei, mut hei, ei mitään hätää. Nää tietää myös muita viikonpäiviä. Let's go! Aivan huippua! Jos mä oisin joku viikonpäivä, niin mä oisin kyllä lauantai. Ja jos lauantai olisi joku maailman huippujohtaja, niin se haluaisi olla mä. Jep, jep. Joo, menkää vaan.